Tervetuloa jälleen tänne Suomen luonnon ystävien teemailtaan, joka tänään on varsin merellisissä merkeissä liikkeellä. Nimittäin meidän teemamme on, tuleeko kalalla hiki, jos tämä ui. Ja me olemme kyselleet ennalta eri ihmisiltä. Ja ihan nyt panen tässä tämän nauhan pyörimään, kun otin tuolla kaupungilla liikkuessa kiinni eri ihmisiä hiasta ja laitoin mikrofonin heidän suuhunsa ja pyysin heitä vastaamaan näihin kysymyksiin. Joten tässäpä tämä päivän sältö. Hyvä herra, te siellä. Tuleeko kalalla hiki, jos kala ui lujaa? No, onko teillä muuten lupa näitä kalluppeja pitää täällä, kun täällä on poliisiasemakin on lähellä ja mä en ole ollenkaan niin kuin, mä en hyväksy tällaista, että ihmisiä ahistella ja työnnetä mikrofoni melkein suuhun. Enkäpäs nyt hermostu, kun ei tässä, en minä mikrofonia teille syötä sitä paitsi. Näyttää, että herra ei ole hampaitaan pessy kotvaseen, joten minä en rupea tätä mikrofonia pilla. Nyt kyllä riittää. Mä menen heti konstaapeli hakeen tänne apuun. Nyt riittää. Mä en kuuntele. Mun ei tarvi kuunnella tommosta yhtään. No sen kun meette. Hyvästi. Sinne meni. Hei te rouva siinä. Minulla olisi teille kysymys. Onko teillä hetki aika? Tämä on vielä pieni. Pieni tyttö kotona kyllä ottaa, kun mä lähdin tomaattia hakemaan tuosta kaupasta, mutta just ihan lyhyesti vasta. No joo, tämä on hyvin lyhyt kysymys. Mitä mieltä olette? Jos kala ui, niin tuleeko kalalle hiki? Joo, mä en osaa sanoa tähän niin kuin äkkiä sillä, mutta veikkaan, että voi, kun tämä nyt on niin vähän. En tiedä haisiako hiki, mutta kyllä se voi hiki tulla. No joo, tämä oli. Kiitos mielipiteestä, niin tämä kirjataan kirjoihin ja kansiin. Hyvää kesän jatkoa teille. Joo, kiitos samoin, vaan mulla on nyt tosiaan kiire, mutta täytyy tästä mennä hipsiä pois. Hei hei. No se oli se. Täällä ei muita olekaan, kun tämä on vähän pieni kylä, kolme ihmistä. Tässä näkyy yksi viitos kintaalla vaan mulle. Jos oli reikiä, sitä paitsi peukalon kohdalla, että antaa mennä vaan, minä en sitten mene sen, kun me mennään kiusaamaan. Eli palataan sinne studioon sitten, tai eihän sinne palata, vaan siis tämä loppu tähän. No niin, minun nimeni on Osmo Keen. Ja olin täällä luontopolulla minussa. Kävelin täällä. Linnut eivät laula, nyt on hiljaista. Täällä ei ole keitä. Jaa, on tuolla joku. Hei, mies siellä. Anteeksi, mutta saanko kysyä yhden kysymyksen? No, mitä te haluatte kysyä? Joo, mutta tehän olettekin vanha tuttu. Te olette se Aaltosen Väin. No kyllä, se nuori. Empi. Saanko kysyä sen verran, että niin minun nimeni Osmo Käämi. Ja mitä te teette? Oletteko te luontoretkellä vai kerättekö te voikukkia tai jotain? No, minä haluan itsestäni sitä numeroa pitää, mutta minä olen, minun nimeni on Aaltonen, se nuorempi. Niin, tämä me tiedämme jo, me kuuntelet, ja minun nimeni on Osmo Käämi, mutta oletko te luontoihmisiä? No joo, minä en halua itsestäni numeroa pitää, mutta minä olen luontoihminen, minä tykkään paljon kuuleskella luonnossa ja olla tuolla niinku sellaisessa paikassa, missä ihmiskäsi ei ole kuunnan jalalla astunut. No joo, kiitos teille tästä haastattelutuokiosta ja jatkamme hetken kuluttua mainosten jälkeen. Niin, pitkästä aikaa vanha ystävämme Maurits. Tervetuloa. Kiitos paljon. No niin, mitäpäs näin helmikuun lähestyessä loppuaan. Joo, se on viimeinen päivänsä tänään. Telluska sanoikin, että mulle
sitten tuota, niin Maurits, kuule, se on nyt viimeistä viereen. Viimeistä viereen. Joo, viimeistä viereen. Ja tota, mitäpä mielessä tänä helmikuun 29. päivänä? Joo, se on se karkauspäivä. Meidänkin karkasi yksi koira tuota. Me kelluskaan hakemassa sitä, että se ei ole vieläkään löytänyt sitä. Se on viikon ollut tuo karku teille jo. No, miten se on mahdollista, kun se tänään karkas, niin miten se on voinut viikon olla? Joo, ei se on niin outo hoira kyllä, että siltä onnistuu kaikki. Se avaa meidän oveikki kyllä. Ja se on tota... Joo, jotkut koirathan on semmosia hyvin viksuja ja villimattisia. Joo, eikä se mitään. Vaikka mä ovi lukoseen, niin se tiirikoisee auki. Minkähän rotunen koira tuo on? Ei se ainakaan mäyräkoira. No ei, se on villikoira. Villakoira. Villakoira se on joo. Telluskassa ne onkin aina sitä villukoiraksi. Ne on se oma ourinsa. No emme toimittajalle viti kaikkea siinä puiden kanssa. No joo, ei kaikkea parane. Kaikkea parane ainakaan sanoa, ainakaan mitä siellä makuuhuoneen puolella tapahtuu. No siellä on just parhailla tapetointi käynnissä. Telluska siellä tapetoi semmonen yhden seinän pinkiksi, yhden seinän ruskeiksi ja yhden seinän keltaiseksi. Eikö se ole aika värikästä? No, telluskakin on värikäs persoonansa. Se on semmonen väriläiskä, että se aina Mauritsin päivää kyllä värittää kovastikin. Joo, elikkä teillä on aika värikästä sitten tää elämä siellä. Joo, on se värikästä sikälikin, että telluska se värjäs hiuksensakin pinkiksi. Sen takia, kun teillä on... Onko toi nyt turkoosi vai minkä värinen väri hiuksissa? Joo, se on kesken vielä. Siihen tulee Suomen lippu siihen tulee semmonen niinku puolipäätä on niinku karvoissa ja puolipäätä on sitten niinku naku. Siihen nakukohtaan tulee niinku Suomen lippu ja se Ruotsin lippu tulee siihen hiusten kohdalle. Se on semmonen, se mä oon Tatskan ottanut. Ja tietääkö toimittaja mikä on Tatska? Joo, siis tatuointi. Joo, tatuointi. Joo, mä oon telluska, aina puhun Tatskasta. Se aina sanoo, että Maurits jaksaa Tatskaa ottaa, se oli solomuun kielikin, en mä pysty edes... Telluskan kanssa menee aina kieli solomuun välillä. Välillä siinä suussakin on solomussa. No joo, ei nyt mennä yksityiskohtiin. Elikkä värejä on tiedossa ja Suomen lippua ja Ruotsin lippua, mutta kaikkea tällaista. Ei mutta hyvää kevään jatkoa. Kiitos samoin teille. Tervetuloa tänne Suomen huonomuististen yhdistyksen avajaistilaisuuteen. Ja kuten hetki sitten mainitsin, niin mitä minä muuten mainitsin, en muista enää yhtään. Varmaan minä jotain mainitsin, mutta se meni ohi. Voisiko joku ystävällisesti muistuttaa, vaikka sinä punatakkinen herra siellä? No ei, kyllä minä... Muista yhtään, mistä te puhuitte, mutta kyllä jotain puhut. Muistaisko joku? Muistatko sä mitä? Ei, meni totaalisesti ohi kyllä. No joo, jatketaan tästä. Mistäs me nyt, mihin me jäätiin? No ei muista kyllä yhtään, mihin me jäätiin. Kuka muistaa? No minä muistan sen verran, että me aloittiin... Niin mitä me tehtiin? Hei, nyt meni totaalisesti. Nyt tuli kyllä oikosulku. No joo. No antaa olla. Jatketaan uudella aiheella. No niin, olen jälleen täällä Osmo Käämin kotona metsän laitamilla, metsän siimeksissä. Ja hänellä on jälleen kerran, ties kuinka monennen kerran, uusi liikeidea ja niinpä annankin hänen itse kertoa. No niin Osmo, sinulla oli täällä joku business täällä metsän siimeksessä. No joo, minun nimeni on Osmo Käämi. Ja koska me tiedämme, miten paljon ihmisiltä katoaa näitä kotieläimiä,
Minä ajattelin perustaa ihan hoitokodin kotieläimille, kadonneille eläimille. Ja kuukausi taksa näille kadonneille kotieläimille on vain 30 euroa per eläin. Ja se ei ole minun, se on aika kohtuullinen hinta, kun ajattelee, että se on kuitenkin koko kuukausi. Niin kuin euro per päivä. No niin, mutta teillä on aika vähän tilaa. Teillä on vain tuo vanha farmarilada tuossa pihalla, missä on pieniä lokeroita. Miten ne eläimet sinne mahtuvat? No joo, kun se ideahan on, niin kuin, että kun on kadonnut, niin niitä ei kukaan löyä. Ei ne niin kuin, mä paan lapun vaan, missä on se eläimen nimi sinne. Ja mä lappuja sitten aina käyn kahtomassa ja vähän ulkoiluttamassa. Ja ei niitä eläimiä ikään löydetä, kun ne on kadonnut. Niin kuin, tää on kadonneiden eläinten hoitokoti. No joo, ne jopa on hyvin oivallettu. No niin, hyvää jatkoa ja hyvää kesän jatkoa sinulle, Osmo. Kiitos samoin sinulle, toimittaja. No joo, tämä on nyt sitten Suomen kaikille teessä itse remontoijille suunnattu ohjelmasarja. Ja sen sarjan ensimmäinen osa. Ja tämä on siis todella ihan jokaiselle itsensä nurkkaan maalanneelle oikea ohjelma. Sellaiset ammattikirvesmiehet, älköt vaivautuko. Minulla on täällä keskustelemassa tämmöinen tee se itse muurari. Itse asiassa hän voi esitellä itse itsensä. No joo, minä olen Valto Itkonen tuolta Mynämäeltä ja mä oon tehnyt näitä muuraushommia jo 30 pitkää vuotta ihan harrastuksena vaan, että en mun mitään palkkaa saanut, että sillä niin kuin kahvipalkalla tavallaan, että siinä mielessä palkkaa, mutta ei mitään oikeastaan, niin kuin, en ole tuloja, tulon hankkimismielessä, en ole tällaisia tehnyt ja pitkä kokemus on ja mielellisesti vastaan katsojien tai tässä tapauksessa kuuntelijoiden kysymyksiä. No joo, se on hyvä, että asiantuntija aina on paikalla. Ja tänne on tullut yksi tämmöinen kirje, tai oikeastaan kortti, jossa eräs meidän vakiokuuntelijoistamme haluaa tietää, että miten on meneteltävä, jos saumauslaastia on mennyt vasempaan sieraimeen. Miten Valto antaa neuvoa? No joo, se vasen sierain oikea tai vasen, sillä ei hirveästi ole väliä. Nyt on tärkeää tietää, että minkä väristä lastia se on. No joo, tästä ei selviä. Tässä vaan sanotaan, että hyvä, arvoisat radion ohjelman tekijät. Asun Kangasalla ja olen sotkenut vasemman sieraimeni laastiin, enkä tiedä miten toimia. Olisiko teillä jotain keinoa? Niksipirkasta ei ollut tällä kertaa apua. Ja niinpä tässä ei sen kummempaa, lukee vaan, että terveisin nimimerkki sieraimet lastia täynnä. No joo, meidän Mynämäellähän on aina 2-3 vuodessa sellaista tapausta, jotka ovat myös sieraimiin sotkeneet laastia. Ja oikeastaan ainut konsti siinä vaiheessa on ihan ottaa tiskiharja ja vähän kyniä niitä karvoja siitä, että se mahtuu sieraimeen ja rassata ihan ne laastit pois. No joo, tässä oli sitten tämänkertainen radio-ohjelma. Valitettavasti tämä oli vähän typistetty tämmöinen, kun meillä ei ollut enempää ohjelmaa varaa vielä toistaiseksi. Joo, ja tässä tämä kotitarve remontoijien suosikkiohjelma jälleen. Ja täällä on, mä luen tästä tämän ensimmäisen kortin, joka on tullut meille. Hyvät radio-ohjelman tekijät, omistan kirveen ja se on, tuosta ei saa selvä, onko se jouten nurkassa.
Nyt puuttuu vain mies. Eli kuten ymmärrätte, kirvesmies olisi tarpeen minulla. Ja olen ostanut tämän kirveen jo vuosi sitten. Vaikea saada selvää, kun tämä on kirjoitettu sellaisena toisaalta vaaleilla mustella, mutta toisaalta taas jotenkin niin kuin liian matalilla kirjaimilla ei meidän saada selvää. Yritetään. Vuosi sitten siis hän on ostanut kirveen. Ja tämä naishenkilö jatka. Olen ostanut ennen tätä kirveksen hankintaa asunnon itselleni ja tarvisin kipeästi kirvesmiestä täällä. Terveisin nimimerkki, kirves on missä mies. Ja minullahan on vakio vieraana tämä Valto tältä Mynämäeltä ja niinpä minkälaisen neuvon Valto antaisi tällä suurella kokemuksella. No joo, täällä on. Minä olen siis Valto Mynämäeltä. Ja tähän on, oikeastaan ei tähän ole semmoista yhtä vastausta. Jos on jo kirves, niin se on niinku puolet, mikäli tämä naishenkilö kuuntelee tätä ohjelmaa, niin puolet on jo teillä plakkarissa niin sanotusti, että eli teiltä puuttuu se mies. Onko teillä jonkunlaista ikähaitaria niin kuin, tai jotain muuta soitinta, että millä te saisitte niin kuin sävellettyä sen iän lähemmän? Eli minä valitettavasti en ole enää vapaa. Minä olen asun tuolla Mynämäellä ja minä en ole sillä tavalla käytössä, mutta mikäli tämän radio-ohjelman kuulijoista joku tunnistaa itsensä, niin tästä määritelmästä, että kirves on mies, ei, jos tuntee, kokee, että hän olisi tuo kirvesmies, niin, tai pelkkä mies, niin hän voi ottaa yhteyttä tähän radio-ohjelmaan. Näillä eväillä, jos tässä nyt edetään, niin ehkä tästä jotain vielä tulee.